No morso del kaikille sykli-fidelta, Styr tulee jälleen Skywarsin pariin, tälläkin kertaa Pärinäcraftin serverille. Mut jees, tällä kertaa tarkoituksena oikeasti voittaa joku hieno matsi ja olla se paras pelaaja siinä matsissa. Ainakin sen yhden kerran, ainakin sen yhden kerran. Katsotaan miten käy, eli mihin portaan täällä uskotaan mennä, vaikka tähän, yes! Map? Waiting to teleport you to the map, okei. Eli tässä me odotamme ilmeisesti, että vähän tulee porukkaa. No voi perhana. Täällä joku tosiaan taas mainita, täällä oli se joku hieno piilotettu portaalikin jossakin. Oliko se... onko sitä portaalia enää täällä, vai onko se oikeesti niinku hävinnyt? Muistaakseni täällä oli tosiaan joku... Muistaakseni täällä oli kolme portaalia silloin viimeksi, se... Tai joku oli itseasiassa kommentoinutkin siitä, mutta en ole nyt varma. Oletat, että sitä yhtä portaalia ei ole. Joten mennäpä vaan tänne ja toivotan, että päästään matsiin. Eli siis ei päästä matsiin. No, hetkinen. No niin, ja nyt mä pääsin matsikin tällä kertaa, joten katsotaan, että mitä tässä matsista tulee. Toivottavasti me voitetaan ja ollaan se mestari. Edes sen yhden kerran. Mutta katsotaan. Eli arkkuja meillä löytyy kolmisen kipailetta, jes. Kamatkin on vähän, kamat on meh. Ei mitään liian hyvää, mutta kuitenkin kyllä näillä pärjää. Nää parempi kuin ei mitään tietenkään. Miekka on se hikinen puumiekka, jolla ei tee... No kyllä se jotakin tekee. Ei paljon, mutta jotakin. Lankkuja löytyy sopivasti, jes, laavaa, kyllä, myrkkyäkin toivois muuten heittää tuohon, mitäs täältä löytyy? No tältähän löytyy asetta parempi, armoria miekka ainakin, näin. Ja tuo, se on niin kultaista omenaakin, tämäkin kelepaa. Kiitoksia tästä pyhä arkkulordi, sota, herra, kuka näitä taikokan tänne, mitäs muuta? Pelaaja ei näy liian lähellä, hyvä, eli ei voi selkää kiivetä tappamaan. Mitäs täällä on? No niin, heti löytyy paremmat kengätkin, no niin, kiitoksia tästäkin kengästä. Come on! Onko meillä yhtään näitä nuoli? Kaksi nuolta, ne ei tullut kyllä paljon joteen, mutta jotain katsotaan, onko se enemmän kuin ei mitään. Eli chain, kypär päälle ja kengätkin voisi laittaa tuolta, se pistetään näin. No niin, eiköhän näillä pärjätä vähän aikaa. Ja täällä vissiin näkyy joku kaivoskin, mutta täällä kaivoksessa itse asiassa mitään hienoa. No timanttia löytyy ainakin, mutta onko mitään muuta? Rautaa, yksi palikka, okei, ei ole enempää. Nui vähän rautaa, GGVP, noin. Kyllä sitäkin tekee. Eli tuonne pitäisi päästä ja tätä heppua, jonka nimeä en näe, niin pitäisi varoa. Mitenkä se onnistuu. Ensin hakataan rikkaruohot tieltä ja yritetään edetä. Eli, hoi, hoi, hoi. Hei sinä herra siellä, et sinä pärjää. Mitä yrittää tulla tänne, ei perhana? Nuolia, hei ja hoi, hei ja hoi. Mitä se on sun olkapäässä, sun päähän, perhana? Hei ja hoi. Ja sinne meni mun nuolet, god damn it. Sinne meni, okei, okay, GGVP noin. Yritämme päästä tuonne toiseen paikkaan, niin kuin tuo hiihuli onnistuu osumaan muuhun arroville. Etkö osunut? Pääsemme pois täältä, toivottavasti pääsen. Jes, mä pääsen, näin. Älä tuu tänne, hus pois, mulla on miekka, pysy kaukana, älä tuu tänne. Mulla on miekka, mulla on kinkkua, haluatko sä kinkkua, käy hakemassa. Pysyisin mä tällä... Ei, mä en se tulee tarpeeksi lähellä, mä olisin yrittää onkivauvalla ottaa sitä, mutta... En tiedä, kannattaako yrittää, en tiedä, mennä tänne piiloon, eikö se ei tajuu, mä menen tähän näin, joo? Mä menen tähän seinän taakse, no ei, tuolla joku vihreä mies, hyi! Senkin räkää kiinteässä muodossa kävelevänä ihmiskappalana, hyi! Tuu tänne. Tervetuloa! Jaa, se työntää porukkaa, perhänä! Mä sanon, että se vettää ihmisiä tänne, no! Ei se haittaa, et sä nähnyt mitään, tuu tänne, please, come on, come here, tuu tänne, mä haluan vaan hakata sua miekalla, onko se liikaa pyydetty? Ehkä se on liikaa pyydetty, mä hakkaan sua miekalla vähän naamassa, pum, mutta, tää matse ei kyllä kovin paljon edisty, tuolla joku hihuli pääsi tuonne, meidän vihreä sankari, joko se kuoli tai sitten se on tullut alla, koska mä en näe sitä, oho, mitä, sä pelät kovilla panoksilla, oho, tuuppa tänne, mä voin heittää laavaa sun päälle, et uskalla tulla. Et uskalla! Okei, onko tuolla muuten nuolia? Kokeillaanko? Hei! Tuolla on muuten joku tyyppi. Taisi olla nuolia. En tiedä, onko. No, toivottavasti ei oo. Jos mä pistän... Eikö osu? Mikä mahti 305? Oli kunnon taistelut mailari ja mahti 305 ottivat miekat esille ja alkoivat läpsyttelemään toisen naamansa, kunnes mailari tuli tänne, yritti heittää laavaa tuonne, huomasi, että hän on liian kaukana. Niin kuin, ei, se oli niin lähellä, perhana. No, ei se mitään. Hemmetti, mä en uskallaksi lähteä mihinkään täällä, onko mulla minkäännäköistä kirvestä, eikö siis hakkua muuten, no eipä tietenkään oo. Eli mä voin sitä
Saakaa mainata. Pystyn, ei pitäisi olla kivi. Hei, hei, no niin, kiitoksia. Vihdoinkin sieltä just tulla. Jaa, mä tippuin omasta tyhmyydestäni. No, ei voi mitään. Pääsis heti toiseen matsiin. Yes. Mikä mappi tää on? The fuck, mitä ihmettä? Miten mä oon Heppun kanssa samassa paikassa? Siinä se sai miekan. Come on, mä löin sua 3 vuotta. Sun pitäis kuolla, sankari. On tää nyrkki aivan surkea ase. God damn it. No, päästiin hyvänä puolella yhtään olla optimissa on se, että me päästiin sentään 3. matsiin. Ennen kuin kukaan menee huuttamaan, olisit kattonut ne erkut ja jättänyt tavaraa, niin eihän tossa nyt ihminen ajatella. Huonoa neuvoa perhana. Ei tossa kukaan ei ajatella mitään tollasta. Hyi sinua, syö pizzasi. Mutta täälläkin 3 arkkoa. No niin, katsotaan mitä täällä löytyy. Kengät puuttuu, jes. Rautanen miekka, tämä puuttuu aina. Ja tuotakin palikkaa voi käyttää. Siis otetaan vaan kaikki, se on näin, että otetaan nitpikkaa. Me ei laita turhaa valittajamaan, että joo, toi näyttää ihan hyvälle, mutta ei se oikeesti oo. Ehkä se on, en tiiä. Griffiti! Kävin vandalisoimassa kaupunkia. Minä piirsin gryffitejä seinille. Right, en tiedä. Hei, kato rautapalikka. Näin, sitten kypär. Rautapalikka, et on rautapalikka. Mä en ihan sekä, mutta joo. Hei, täälläkin löytyy laava, yes. Sitten mikä mulla puuttuu, mulla löytyy. Nää roska, tuu täyttä, shaipaa, ei tullut yhtään mitään. Pitää tarkistaa, aina kannattaa olla tosi varma, että jos te aiotte hävitä tämän matsin, tehkää se hyvin huonosti, mutta jos te aiotte voittaa, niin olkaa careful, koska jos ette ole varovaisia, niin löydätte soihdun maasta. Mihin se soi? Tuo siinä sanoi. Mihin se soihtui? Mistä se soihtui edes tuli? Taivaalta joku Jeesus tiputtaa silleen, ottakaa soihtu, halleluja. Sitten mä saan yhden soihdun, minä teen näin. Word it, valaisutaso, minkä se antoi 0, mutta ei se haittaa. Muitellaan muuten, minä käytän joku taas tuonne keskukseenkin jo valmiiksi. Ohnoes, vikonna taina. Miten me kannattaisi tehdä miten me päästäis tuon itekin ilman, että me kuollaan? No ei tuolla kuin tyyppi, hihuli, hoi, älä tapa mua, älä droppa mua, mä säikin, että sä oot roppaa, nyt sä kuolet, ei perhana, ehtikö nähdä mut, se lähti pakko, perhana. Hei, siellä on 2 tyyppiä tappelemassa, jes, hakatkaa toisianne, kyllä chator, noin, kiitoksia, ja nyt sinä kuolet, jätkä poika. Hei, mun takana joku tyyppi, se hyvä. What? Mitä tää lagittaa, jätkä? Mitä sä lagitat? Missä mä otin damakea? Ei silläkin joku tyyppi. Hitto, että lagittaa ja paljon. Noin, sinne meni toikin heppu. Yes. Kuinka monta täällä edellä? Meikäläisen lisäksi on 1, 2, 3. Yes. 1, okei, tullaan 3. Okei, ne kaikki heputtu vissiin siellä. Hei, siellä oli tymäntti. Timantti, kypärät, mä en nähnyt väärin. Hei, mulla on tämäkin. Om nom nom nom. Mulla on täyttää shaipaa tavaraa inventorissa. Hei, tässä on timantti kypärä. Yes. Näin. Moro heppu, tuu tänne tappele, jos haluat. Mulla on timanttikypärä, sulla ei oo. Hei, jos kyllä niitä on parempaa tavaraa. Sharpness. Tai hiukkasen, hitusen parempi. Tuu tänne, hä? I dare you. Et uskalla tulla päälle, et uskalla tulla haastaa. Onko täällä mitään? Ei oo mitään. Onko täällä mitään? No ei oo täälläkään mitään. Onko täällä mitään? Mulla on niin perhanasti. Bottle of enchanting, mutta eihän täällä se ole enchantment pöytä, että ihan hyödytön. Hyödytön tavara, hyi. Come on, antakaa nyt sitä timanttitavaraa, come on. Panna suuri, mitä perhana. Ei, mä yritin laittaa laavaa, mutta mä en osunut sillä laavalla. Mitä tää laki, älä lakita serveri. Mitä perhana serveri, miksi et sä jätkä kuole? No fuck, Mainorias, eikö sä ollut 3 jätkää elossa? Okei, siellä joku kävi tappamassa yhden hepun ja sitten joo, mä en edes huomannut. Siis siellä oli 3 jätkää elossa, niin vissi yksi kuoli itsestä ja sitten ne 2 tappeli keskellään tappoi toiseen. Ja sitten meikä tappoi sen viimeisen, joka tuli selkään. I don't know, ehkä, näin se taas mennä. Yllättävää. Mutta hei, heti päästään matsiin, no niin, katos. I like this very much. I am very happy, terveisin ralliväli Enkalanti. Game starting in 25 seconds. Ai, mä menin sen kirjoittamaan jotenkin, are you ready, mutta en mä sen, ei, kautta, täällä löytyy heti huonoa tavaraa. Yes! Oi pojat, minulla on niin paljon huonoa tavaraa, että voisin jopa hävitä tämän matsin, ainakin vielä. Olisiko täällä näissä arvoissa mitään parempaa? Kypärä, no ylipäätään kypärä puuttuu, yes, entäs mitään muuta?
No näitä voisi ottaa tuota laavaa ihan. Tää laava on muuten varmaan hyvä, mutta en osaa tähätä tuota, koska nyt tyyppi jalkoihin tai mitenkään hienosti ja hyvin. Ei tule kyllä ensin toi. Entäs onko täällä mitään? Ei, täällä on rauta. Rauta, ei! Rautapalikka, näin. Noin, onko mitään muuta, muuta. Ei, kultainen omena, näitä ei ihan hyvä olla mukana. Entäs mitään? No, pääh! No niin, niin paljon turhaa shaipaa, että ei jaksa valikoida. Sille otetaan vaan kaikki mukaan. Ehkä täältä löytyy joku hyvä pizzan täyte. Terveisin ananas. Kuuluuko ananas pizzaan? Tämä on iänikuinen kysymys, mihin minä en vastaa, koska kaikilla on omat mielipiteensä. Mutta sen mä sanon, että... Mitähän mä olin sanomassa? Porkkana ei kuulu pizzaan. Sen mä sanon, porkkana ei kuulu pizzaan. Terveisin, en ole varmaan koskaan syönyt pizzassa porkkanaa, mutta nyt piti jotakin keksiä, joten sanotaan näin. Eli porkkana ei kuulu pizzaan. Yes. Pitäisikö mun päästä tuonne? Oi, en mä usko tuonne keskelle, mä oon pelkuri. Mä oon tällä kertaa pelkuri, mä oon täällä piilossa. Mikä tän tyypin nimi on? En tiedä, ei kyllä mitään idea. Täällä on yllättävän moni vielä elossa. Kuitenkin mä katsoin tuossa kolme jätkää päästä tuonne keskustaan, mutta ei näköjään. Mä ajattelin, että olisi mennyt sinne hihhuloimeen riehuneet ja sitten tappaneet toisensa, mutta ei sitten. No, pitää kai minun hoitaa tämä. Ei, timanttimiekka! Timanttimiekka ja lagittaa ihan perhanasti. Perhanasti! Kiitoksia miekastasi! Kiitoksia tästä lahjoituksestasi! Sun pitäisi kuolla. Kiitoksia, että kuolit. Ei, timanttimiekka! Kimmi... Mitä? Mitä? Mihin se timanttimiekka hävisi? Oh god. Täällä vissiin on täällä servulla sillä, että se aina joku tyyli jonkun joka minuutin välein niin poistaa nuo tavarat, mitkä lojuu tuossa maassa. Niin mulla taas käy huono tuuri, se niin pari sekuntia aikaisin poisti nuo. Kiitoksia tästä, hieno peli, serveri ja game mode ja kaikki, syytän kaikkia ulkoisia tekijöitä, perhana! Rake on totta, no ei mä rake, se oli nyt lähinnä liioiteltua rake, ei. Mut siis, perhana, sulla on niin hyvä miekka siinä, tuo tyyppi ehti mitä, 2 kertaa osoin muissa melkein tapettua, mä kuitenkin löysin sitä varmaan 5 kertaa täällä mun hienolla. Rauta miekalla. Hei, moro, miten sullakin on timanttimiekka? Ei nyt perhana. Nyt jotain rajaa, hei. Miten mä pääsin tonne pakoon tuota hihulia? Näin. Ja nyt! Lölölö, ei, hei. Houtupia tollo, laitat omien jalkojen juuren. Hai! No niin, kato. Moro, tyyppi, heppuut, jou, pappamies. Ota vähän kirvestä, näin, kiitoksia. Yes! Kiitoksia tästä. Missä se timanttimiekka? Come on. 625, okei, on tuo paremmin, mikä mulla on nyt, mutta missä on timanttimiekka? Timanttimiekka! Älä tukeu! Hei, tuossa se, no niin, kato. Perraa, mä säikäin. Ei, ois ollut kyllä parempi! Se ois ollut parempi, hetken, mulla on vieläkin tällainen yksi isä, että no niin, kukaan muu vielä, mun lisäksi on vielä yksi heppuli, hei, elossa, se on vissiin tuolla. Oli mitään muuta hyviä tavaroita, kato taas. Kaikki näyttää olevan sellaista aika meh-shaipaa. Joo. Muuten omalla suhteellisuudet armoit nyt, ei se haittaa. Vetä yksi tällainen kultainen omena naamaan, niin saadaan vähän sitä extra HP:tä. Nyt me lähdetään hihulomaan tänne. Onks mulla noita nuolia? Jaha, tyyppi on blokannut tän koko paikan. Hienoa. Mulla on 5 nuolta. Tai miten mä tekisin? Ai, toi kävi kipeä, ei noin saa tehdä. Oi, kato, sä astut mua, kato, hyvä poika, hyvä herra, hyvä mies. Miksi mä voin liikkua, koska mä tähtään, siksi en voi liikkua. Tuu vähän, tuu tänne. Come on, tuo pelkureitten hommalla siellä piilossa, nyt perhana. No voi hän perhana. Näin, ja nyt sille moro, mitä mies? Kuole perhana. Tappo melekin. Kato, nyt tänne, nyt juostan päälle, silleen, kun mikä, mitä? Nyt juostan päälle hihuloimaan. Come on, miten se tonne pääs? Mitä porron? Hui, sä yllätit mut jätkä. Onneksi mulla on paremmat kavarat, kun sulle tämä voit. Yes! Wuhuu, nyt tanssitaan. Yeah! You can PvP here. Kohta, tiedätkö mikä saakin mun plot twist. Yhtäkkiä ilmestyy. You have been banned. Koska hakkasit pelaajaa. Grieffaaminen on kielletty. Sen miten mä oon grieffannut? No en minä tiedä, mutta... Kuitenkin, grieffaaminen on kiellettyä. Mutta ei siinä. Meikäläinen voisi lopeta tämän videon taas tähän tällä kertaa, joten kuten tavallisesti, jos piditte videosta, muistakaa tykätä siitä! Jättäkää sitä kommenttia alas! Ja ennen kaikkea muistakaa tilata kanavaa! Mutta hei, pidempi puhetta, se on Glyffi, moro!